Tässä olisi nyt tarkoitus tehdä pieni video, missä näytän, miten tältä Hold'em Manager 2 puolelta saadaan nuo käsihistoriat näkyviin turnauksittain ja miten saadaan sitten helposti tuonne esimerkiksi Pastebinin kopioitua ne. Eli mennään ensin tuonne Reports-välilehdelle. Ja jos tässä välilehdissä ei ole sellaista kuin Tournaments, niin sen saa reporteista lisättyä. Eli otetaan toi Tournaments tuosta, ja se aukaisee sitten tosiaan näkymän, jossa on turnauksia. Se pitää tuosta päivittää ensin, jos halutaan, että se toimii kunnolla. Tässä nyt on tämän kuukauden pelejä. Tämän kuukauden pelit loppuna, mitä on pelannut. Ja noin se vihdoin päivitti ton. Eli tästä nyt nähdään niinku erinäistä tietoa turnauksista ja voidaan ottaa tuosta vaikka tällainen $15 ysimaksi, joka on voitettu näemmä. Niin täältä nähdään tosiaan tähän alapuolelle tulee nämä kaikki kädet näkymään siitä turnauksesta. Tästä sitten voidaan ottaa vaan painaa tänne ja Ctrl plus A näppäinkombolla saadaan valittua kaikki kädet. Ja sitten voidaan tuosta ottaa vaan, että copy. Ollaan kopioitu kaikki kädet. Tässä kannattaa toki varmistaa, että täältä, jos on turnauksessa enemmän kuin 250 kättä esimerkiksi, niin tulee kaikki kädet eikä ole mitään filtreitä, jotka blokkaa, jos halutaan kaikki turnauksen kädet ottaa. Sitten kun ollaan kopioitu tuonne, niin voidaan tosiaan mennä sitten tuonne Pastebiniin. No, aina tulee jotain demo-efektejä näemme. Ja sitten mennään tuonne Pastebiniin tosiaan, ja tähän Paste-alueelle pystytään vaan liittämään nuo kopioidut kädet. Kaikki kädet tulee tänne näkyviin. Jos haluat, että tiedostosta on, tai oma tämä käyttäjänimi, mikä on ollut pokerisaitilla, on korvattuna, niin kannattaa ensin kopioida johonkin tekstieditoriin, josta sitten etsiä korvaa toiminnolla muuttaa vaikka Heroksi oman nikin tai vaikka fooruminikiksi tai joksikin tällaiseksi, mistä ei sitten, jos ei tosiaan sitä omaa pelinikkiä halua paljastaa. Ja sitten kun ollaan kopioitu tuohon toi käsihistoria, niin tällä tavalla laitetaan submit. Ei ole mitään tarvetta lokata sisään tänne tai rekisteröidä tai muuta sellaista. Ja nyt se löytyy tämä käsihistoria tästä osoiterivillä olevasta urlista. Ja tämä sitten vaan copy-pasteilittaa. Esimerkiksi nyt tällä hetkellä mulla on tuolla käsianalyysiketju, niin tänne esimerkiksi vaan sitten laitetaan tämä oma Pastebin linkki. Noin. Ja sitten lähetetään. Ja tosiaan siellä se nyt sitten on. Ja jos mä tästä tosiaan sitten, tai kuka tahansa tämä aukaiseekaan, niin sen pääsee sitten käsiksi tähän käsihistoriaan, mikä tänne on laitettu. Eipä siinä sen kummempaa, että tällä tavalla tämä onnistuu kätevästi Hold'em Managerin kautta. Ja samalla pystyy katsomaan täältä sellaisen turnauksen, joka on sellainen mielenkiintoinen ja sen saa sitten tätä kautta otettua. Sinänsähän nuo historiat löytyy myös täältä tietokoneelta mutta defaultin paikka on tämmöinen kuin HM2 Archive, mikä on Hemille, mihin Hemi siirtää noista klienttien omista kansioista
Toki löytyy samat historiat, mutta täältä voi olla toki vähän vaikeampi sitten löytää sitä, mitä haluaa, mutta tosiaan ainakin tässä HM2 on tämä Tournaments-välilehti, mistä hyvin kätevästi löytyy haluttu turnaus. Eli eipä siinä sen kummempaa. Jos olette kiinnostuneet historioiden lähettämisestä, on ne sitten minun valmennuksiin tai mihin tahansa muualle, niin toivottavasti tästä oli apua.